Saimaan saaressa pikkuinen torppa istuu portailla Nestori Mikulainen. Kuuli harppuaan soittaa ja norppaa, nousee pinnalle pärskähtäen. Aallon alla se suunnisti soittajan luo, sille tuttua tutumpi on säveltua. Laulu kertoo näin, mitä on yksin kun jää, hyvin hyljen sen ymmärtää. Tanssittu koskaan ei Nestorin häitä, maailma houkutti pois morsion. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hylje kuitenkin on. Saimaan saaressa pikkuinen torppa, sinne elämän toveri tahtonut. Ei, yksin Nestori jäi kuten norppa, myös sen kumppanin kohtalo vei. Suuri Saimaa, mut sata on hylkeitä vaan, kohta jäljellä ei enää ainuttakaan. Huuli harppua soittelee Mikulainen, yksi ymmärtää kaipuun sen. Tanssittu koskaan ei Nestorin häitä, maailma houkutti pois morsion. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hölje kumpikin on. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hylje kumpikin on. Ja toinen Saimaa-aiheinen laulu vielä, kun Saimaalta tultiin just. Niin oli. Niin. Niin, ei, tämä ei ole se Saimaan saaren torppa, mutta melkein. Hyvinkin voitaisiin kuvitella, että toi oli sisällä. No kyllä, kyllä. Eikä ole yhtäkään norppaa tästä mennyt ohi. Siellä on taas. Aha. Se oli jo purru kiinni. Oi, oi, oi. No ei se nyt. No, mä näin yhden norpan siellä Saimaalla. Niin mäkin. Ai niin, siellä. Mikä paikka? Puumalassa. Puumalassa, niin kyllä. Lähellä Puumalan, Puumalan toria oli. Joo, kyllä, kyllä. Mutta ihme, kun se oli minun näköinen. Miten se on? Se on varmaan minun kaima sitten. Se voi olla Jorma Norppa. Me laitetaan kuva siitä Jorma Norpasta tähän videoon nyt. Me kaikki saavat ihailla sitä. Söpöin norppa, minkä mä oon nähnyt. Kyllä. Aivan ihana.